right on. Joo, nyt pitää käydä hapeissa. Lisää kuulaa. Tykit ladingissa. Täällä on kaikkea change of ammoa ja kaikkea. Joo, tänne on tullut kaikkea uutta jännää. Jännää tavaraa. Onks tää... näkynyt juostas aikaisemmin? Oh. Tulee taas tää päivityksen tuoma... Niinku, luulee, että kaikki on uutta, vaikka olisikin vanhaa. Mm. Mä heitin yhden AR-tehtävän tonne äänestettäväksi. Alright. Siinä se on. Joo. Mä aloin dokaa heti, sori. Jees, mä kävin. Oikein. Mä voisin kans käydä hakemaan sopuskootusta. Ja... Ai niin, äänestys. Pitääks kaikkia polttaa? Ei tarvitse, mä veikkaan, että nyt riittää kolme. Majority vote. Mä oon niin juris, että mä oon vaikea kävellä sinne. Tuu, kun kerkeät. Oho, joo, nyt alkoi mullakin heittämään täällä näin. Piti ottaa kans munkin. Oi hitto. Muistakaa, että koittakaa löytää jotain parempaa kuin banaani. Joo, mä jotain kookosta löysin tosta. Noniin, nyt voidaan katsoa, että missä se sitten oikein niinku on. Tää Jyri on... Niin, oliks tässä nyt silleen, että toi karttahuone on täällä alhaalla, joo. Joo, tässä ei näe niinku, tässä ei näe mistään karttahuoneeseen, joutuu vetää. Joo, jos Old Faithful Isle. Yleensä on aika vähän. Ai, siellähän se on. Mä pistän jotain laivakustomia, ettei mene Bluella ihan nyypiksi. Ai niin, ja sateenkaarilippu pitää käydä vetää salkoon. Homo sapiens. Joo, aina. Joo, aina pitää olla. Nythän meillä on se riski, että joudutaan myös Krakenin uhriksi. Musta tuntuu, että se ei yleensä niinku pikkulaivojen kimppuun käy, mut... Sit pitää vaan tykitellä. Nyt meillä on todellinen... Sit pitää vaan tykitellä. Mikä se Drakeni oli? Se on se lonkerohirviö. Aa, joo. Se on pari kertaa aika hyvä aarassaali upottanut. Kolmen tunnin grindaamisen jälkeen. Joo. Voi kuulla, niitä on tapahtunut silleen jotain, että vitu pitkään pelattu ja sit silleen niin kuin viime metreillä laiva upotettu. Mut aika usein on ollut sellaisia tilanteita, että sitä verta on vähän kyllä kaivettu nenästä. Mut joo, me lähdetään kohti pohjoista. Joo, kuka haluu ottaa ruori? Mä voin mennä ruori. Me voi. Muuta me ei oikein mikä vielä siis edes muuta tiedetä. Ankkuria ylös. Otetaan ankkuria ylös. Pohjoiseen. Joo. Haluuks joku ottaa vastuun navigaatiosta ja joku siitä, että kattoo aina koko ajan, koittaa kattoo eteenpäin, koska tuolta ylhäältä ei tässä laivassa näe juuri mitään. Joo. Mä voin katella tuota keulaa vähän sen. Mut aika lailla... Missä se kompassi nyt on? Joo, mä luulen, että tosta on aika hyvä vaan heittää suoraan. Kyllä siihen jotain kivi näkyy kaukaisuudessa, mutta hetken aikaa voidaan varmaan vedellä aika lailla nää. Trimaatteko te yleensä purjeet? No, okay. Juu. Koska kyllä tässä menee aika lujaa, kun laittaa niinku... Toisen. Tää vaan ensin suurin piirtein, mikä on se suunta. Toi. Joo, kaikki purjeet täysillä. Mä nostin sitä ensin ekaa vähän sen tässä. Joo, se voi olla ihan hyvä, että näkee vähän täältä. Mut joo, aika hyvä. Aika suoraan vastaseen mennään, niin heitäs.
poikittain ja raitit auki vaan edes. Vankkuja pitää käydä hakea ja varmasti. Mut joo, tällä isolla paatilla se parkkeeraaminen on vähän erilainen sitten. Joo, tää kannattaa niin käsijarrukäännöksiä harrastaa tälläkin, eli niinku ruorilinkku ja ankkurimaa mereen, niin se vetää niin joo aika mukavasti. Ahdistava ison näköinen toi saari, mihin me ollaan menossa. Tuossa on joku lintujengi, mutta ei näytä hylkyä oleva. Ei kai siinä on vaan tuossa oikealla puolella. Mä en näe nyt ollenkaan. Siinä varmaan on hylky, koska siinä ei näy. Mä veikkaan, että siinä on vedenalainen hylky. Vedetään se tota niin ankkuri alas nyt. Me ollaan ihan tarpeeksi läheltä. Meni jo. Miten väärin mä katsoin, että me ollaan hollilla? Mä nyt voin aloittaa olla sitä. Ei me olla lähellä käsi sitä niinku saarta, mut hylkyy vai? Aa, okei, okay, joo. No siis, mulla on nyt vaikeuksia nähdä sitä, koska joo. Täällä niin paistaa aurinko ja pelissä on yö ja Aleksi joutunut jonkun oikein on varjoja. Merihulluuden kynsiin, koska niin sieltä ui. Sori, tässä menee hetki. Mitä? Raportoi sit. Joo. Okei, okay, tuu takas. Eikö hei, mä voi ampua sitä halvapuolella takas. On, tässä on pedialainen hylky. Okei. Okay. Tehdäänkö sillä, että rupee tyhjentämään, niin voidaan harkkuun ampua niitä sieltä ulos, mä voin tulla kans. Joo. Yksi jää ampumaan. Joo. Joo, mä oon täällä näin. Jos se riittää tänne asti. Ja mulla ei nyt oo ehkä ihan ruokavarannot kohillaan tämmöseen operaatioon, koska tässä joutuu syömään, tässä ei muuta, tai muuta saa. Sieltä varmaan tynnyreistä löytyy. Joo. Matkava ruokaa. Mä en muista näitä kontrolleja. No. Miten mä sain tuon hedelmäkorin näköviin? Tai kaikki mun itemit. Left trigger ja sulla on ohjaimella. Oho, täällä on muuten hoja. Noniin. Joo, noin niin paljon. Mulla ei oo hedelmiä ollenkaan, niin ei musta varmaan mitään hyötyä siellä. Täällä melkein joutuu syömään. Ja nyt mä sain täältä ihan. Mä kuolin. Ai, söi mut. Ai, joo. Nyt alkaa nimiä katoilleen tuolta meren. Täällä on kaks haita. Vahva alku. Käyttäjämottoa siellä on varmaan banaaniin kuitenkin. Ai saakeli. Pystyt sä Heikkis niputtaa niitä haita siitä? No, ei, täällä on niin pimeetä, ettei pysty näkee oikein mitään. Meidän pitäis, jos me meidän tuon tyhjentää, niin kyllä pitää ottaa laiva lähemmäs, niin tästä oikein. No, jos mä pistän sen tästä ajautuu jo. Joo, mä oon tässä, mä kiipeen kohti ylös. Joo, ei hai syö. Näköjään vähän kestää tää. Saakelin hai. Ankkurin nosto anyways. Jes, mä pääsin ylös ennen kuin haisoi. Sain jotain luuttia täältä kuitenkin. Joo. Sinisen kiveksen. Sinisen kiveksen tolta. Sit käännä siihen. Eiku, mä oon ruoris. Joo, mä en nyt edelleenkään näe, että missä se on se hylky, mutta sä tiedät. Ankkuri alas. NYT nyt. Jep. Alhaalla on. Nyt ollaan aika lailla päällä. Ne on suoraan tossa niinku linnut pörnää nyt tossa niinku oikeitten kanuun oh, joo, puolella. Joo, nää noin linnut. Hyvä. Niin. Ei muuta kuin. Joo, sieltähän se tulikin. Täällä on myöskin tää vähän tämmönen kuumottava zombisummu nyt täällä. Ei, mistä hedelmät on täällä? Siellä on, siellä pitäis olla banaanitynnyri. Oisko päädys? Meillä on löytynyt semmonen pääkallo, että mä en oo ennen nähnyt tämmöstä. Joo, tää vaikuttaa aika kovalta laivalta. Ja nyt syö myös hai
mahdollisesti äkkiä. Tää koittaa hoidella se hai. Löytyy kypsää krakeni ainakin, jos ei muuta. Kypsää se. Chainshot. Noni, löytyyhän se. Joo, mä en nyt niinku syystä tai toisesta näe yhtään mitään. Pistetään kontrastia tai brightnessia, niin auttaa. En mä tiedä, varmaan auttaa, kun joskus menee vaan aurinko kohtana. Sakelin hai. Pitäis olla joku semmonen heat cam. mä kyllä seuraavaksi ammun sen hai ennen kuin tuun takas tänne. Sieltä löytyy jotain uusia tota niin, bommeja ja chainshotteja. Jääkö nää sitä haita? Ei kun tossa se on. Te ei tainnu sen enempää arvoasioita olla kuin toi. No ei se yks sininen merenneito kivi, vaikka sitä sanotaan, että... Joo. Eli olemme periaatteessa valmiita jatkamaan matkaa. Vai? Joo, en mä tiedä, jaksaisi noin tynnyret ruveta kolumalla. No joo. Ei. Se hai on tos vielä, tai sit se, mä sain siihen pari osumaa, jotka ihan heti näyttäisi. Niin mä tuun tänne syötyks, niin voit joo. Näsittää sitä. Joo. Se söi mut. nyt se on hengiltä. Yes. All right. Hei, mitä vittu, no niin. Mä pääsen pintaan. Pystyt sä ampuu mua harpunalle ja vetää nopeasti? Joo. Mä yritän sitä tästä. Tässä ei oo niinku minkään näköistä tähtäistä. Ampa samaa paikkaa, mä uin siihen. Noni. Noin. Nice. Done. Mä otan totani vasemmanpuoleiseen ruokatynnyriin ruuat ja arvoruuat oikeanpuoleiseen. Et älkää syökö megalodonia ja krakenia. Joo. All right. Otetaanko ankkuria sitten vaan ylös? Voidaan ottaa ankkuri ylös. Mennään joo, pitää tehdä. Oikean puolelle. Kiertää toi jotenkin. Joo. Oikein kuva. Pistäkää ruori sellaiseen asentoon, että me päin niitä kiviä kun lähet. Mä meen kohkaan megalodoniin, etteköhän te sen verran selviä. Ehkä just. Katsotaan miten käy. Saaks siitä jotkut täydet healthit vaan tai jotain ekstraa? Ei kun se palautetaan tonne yhteen mestaan, niin sit saa kalastajajengin repua ja questia eteenpäin. Siinä edessä ei oo mitään. Urho vittu. Ota vähän enemmän oikeeta. Joo. Täältä ei tosiaan näe juuri mitään. Joo. Joo, sit voi ottaa vähän takas vasemmalle. Joo. Oikeestaan melkein voi alkaa niinku kääntää kunnolla vasemmalle jo niin. Ei kai me nyt tohon kolahdeta. Ei kolahdeta. Se oli aika lähellä, eikö se ollut? Joo, se varmaan näkyy tossa edessä jo. Joo, musta tuntuu, että se on toi iso tuolla. Mut joo, voit vetää ihan suoraan niinku pohjasta. Kohti, niin sieltä se sitten varmaan. Joo, kyllä se toi. Joo, aika hyvä kurssi. Eri asia, että näkeekö tästä yhtään, että mihin sinne, mistä sinne pääsee sitten. Pitäisikö ottaa toi niinku vasemmanpuoleinen reuna, siellä näkyy ainakin, että siinä olisi joku tommonen saari, ehkä oletettavasti myös joku beach. Toi näyttää vähän tollaselta maljalta, et sinne ei ihan joka paikasta ehkä pääse.
Mä voin täältä kiikaroida. Voi vähän katsoa tietysti jossain kohtia. Käydään katsoa, siinä on tämmönen järkyttävä kieläke, mutta jos kierretään sen toiselle puolelle, niin varmaan päästään jostain kohtaan. Tää on vähän hurjeita ylös. Joo, oli sama mieli. Mennään ihan väärinpäin nää. Niin joo. No, antaa se olla. En näyttääkö se toi. Kierretään sinne taakse, ei tosta pääse mihinkään. No joo, ei kyllä. Check. Mut joo, voi antaa mennä vaan vielä. Tää on ison laivan märsikorissa, mutta voi olla, että täältä oikeesti niin saa olla tällä saaren yläpuolella melkein. Ja päästäänkö pienen saaren välistä, tuon pienen ja ison saaren välistä? Päästään, jos se saatan kääntyä tarpeeksi nopeasti nyt tämmönen. Niin, no nyt mulla on täydet, mulla on täydet. Ei vittu, ei me päästä. Ei me ehkä kerätäkään. Kyllä me kerätään, kyllä kerätään. Ei, mä käänsin jo taakse, pääsin jo. Tehän sen takaisin. Käytin autonomista toimivaltaani. Joo joo, se on hyvä. No tosta ois melkein päässy. Melkein voi ottaa vähän vielä. Nyt me lähdetään. Tuo biitsi näkyy tuolla nyt nurkan takana. Joo. Voidaan jäädä johon, siellä on tommonen kivi, seuraava kivi, niin voidaan jäädä vaikka sen viereen. Alright, mä oon ankkurilla, että tänne vaan käskyä sitten, kun siltä tuntuu. Melkein, onks tos biitsi? On. Melkein voi pistellä kohtaan. Meitä on kuitenkin sen verran, että ei tässä monta kertaa joudu uimaan, vaikka olisi paljonkin arkkuja. Ankkuri alas vaan. Käännään vähän vasemmalle, ettei se ota käsijarru käännä tuonne saareen. Täällä itse varmaan on iso, koska on toi tommonen arvotustehtävä, niin mä leikkaan sieltä. Ainakaan ton tehtävän puitteissa löydät ton enempää. Joo, toivottavasti tää on joku tehtävä, mikä toimii. Eikö silleen? Sellainen, et se bukaa. Aika hankalaa. Silloin yhden kerran on ollut silleen, et ei vaan niinku toimi. Ja sit seuraavalla kerralla toimi. Tynnyri, ruutitynnyri. Ammuin ruutitynnyri. Ai. Mut nyt mä palan ehkä. Joo, palat. Todellakin palat. En palaa. Highest pointtia kohti sitten vaan vissiin. Sanoo vihje. Joo. Ai niin, ois voinut kalastella hylkykaloja hyllyllä, mutta aina. Ois ollut oikeita. Tää kalastus on aika koukuttava osa tätä. Ja toi. No. Onkohan täällä nyt möröjä jossain? Mä oon täällä linnoituksessa tai täällä. Joo. Hei, tossa on tommonen alttari. Ootteks te laskenut jotain juttuja noihin alttareihin? Ne aktivoivat. Ne yleensä, tai niinku, liittyy varmaan niihin tehtäviin, tässä on niitä tarinatehtäviä. Joo. Joo, ne vaatii nimenomaan noin yks semmonen tarina. Ne on ihan hauska. Se on täällä linnatuksessa kyllä ainakin pääsee myllyttää. Ihan niinku toi pyöris paremmin kuin aikaa. Sanoisin niinku 4K. Ei vittu, mulla ei oo hedelmiä. Pystyt sä antaa mulle hedelmiä? On venas. Maahan voi heittää, vai voiko? Voiks niitä?
No on aika ikinä. Ehkä nyt pystyy. Mä veikkaan, et pystyy antaakin itse asiassa. En oo kyllä. Oota se, että mä... Teemu pysähdyppä siihen. Eiks sun kanan pysty syömään? Raaka kana, kun joo, kana, hei. Sit tulee oksennusta. Joo, take. Kiitos. Yrittää. Yes. Hei, Aleksi, sä olit varmaan siellä äsken ylimmässä pisteessä. Pistä musisoida. Ai siellä piti musisoida. Joo. Chantit soimaan. Sais pelata. Mistä sä pääsit sen? Eiku jaa tästä. Siis mikä tää tehtävä on? Täältä löytyy aarre, kun seurataan noita kartan ohjeita. Pitää soittaa jotkut biisi täällä ylhäällä. Joo. Joo. White flag at the barrel platform. Encased in land. Barrel platform. Se on valkoinen lippu. Mä kyllä teurastan muutamat porsaat, koska pitää saada kunnon saappaa. Porsa, siis kaikesta tommosesta järkevästä kamasta, kun sen kokkaa, niin sit saa niinku kaksi haukkuu täyteen yhdestä slotista. Joo, no nyt sit etitään barrel platformia. Joo. Täällä on jotain mielenkiintoista. Mä sä lähet sinne luolaan. Siis mikä barrel platform? Siis barrel platform ja sit valkoinen lippu on. On nyt tota noin. Täällä on joku platform barreleita tässä, mutta... Joo, mutta onko lippu? White flag at the barrel platform. Encased in land. Sit sieltä vaan kaivamaan, jos... Ei, ei tässä ei oo mitään lippua, kun... Mistä vitus sai sen lapion? Se on se. Ekassa valikossa tossa ihan alhaalla. Kuus ja ees löytyy noi valikot. Joo, joo, kyllä. No, mä käytän nää pädiä. Aha, no ainakin mörköjä löytyy täältä rannalta. Ollaan Teemun kanssa täällä jonkinnäköisellä biittillä. Ehkä tuolla nyt on mitään. Mä oikein tiedä, sitä valkoista lippua varmaan kannattaa kans pitää silmällä, se on varmaan niinku... Encased in land, eli... poppa. Täällä on kuoppa, yksi tämä valkoinen rätti roikkuu kyllä, mutta mä tota koitan kaivaa. Eight bases south. Joo, mä roomailen täällä vähän, missä sun... Siellä sun täällä. Okei, joo. Kyllä se oli joku barrel platform, missä me oltiin, mutta ei näkynyt lippuun. Ei kun hei, mä taisin löytää, se on tää luolas. Siinä on... Joo, tää se on. Olikohan se sit se, mitä me katseltiin? Se on täällä ihan... alhaalla ja luolassa. Tos niinku okay. Kiel... tai niinku tuo... kallio alapuolella. Pakko oli nyt yksi sika ampua tosta. Mä silvoin 4 sikaa, et saa. Melkoisia gangs toi. Kyllä. Tarvitteks te apua siellä? Ei oo paha. 3 luuran kova. Okei. Okay. Ei mä uin itteni tonne laivalle ja mä käyn kusella tässä vaiheessa.
Löysit sä sen arkun siis? Joo, mä löysin. Mäkin on menossa laivalle jo. Joo niin, ja siellähän tuli lisää sit nyt. Työstejä. Sikähän pääsi laivaa. Se on... Meen niinku... North-Eastia kohta, tai oikeestaan North. Kun mä löydän vielä laivalle, niin voidaan jatkaa. Joo, North-Eastia vaan. Tai North-Eastia. On kyllä huomattavasti parempi tää chatti näin, kun toi peli sisäinen. Joo, tää toimii. Taisi ainakin löytää sieltä hyllystä jonkun. Mä en ehtinyt katsoa mikä questi se oli. Joo, siellä on sellainen olemassa. Mut tästä tuli nyt sit kaksi lisää. Lisähommaa. Saatana, ylitoiks meni. Mikä hakee bissä? Joo. Joo, ei tässä ole kiire mihinkään. Mä tuun täältä soutuveneellä. Kohti laivaa. Mä en paistaa sikaa. Heitä sikaa. No mä käyn röökillä, mut mä pistin noin kaks saarta nyt valmiiksi tänne kartta. Joo. Mut voitte lähteä liikkeelle ihan koska voi. Eli... Tommost... Voi vaan South Eastia vissiin pitäis sit seuraavaksi. Suunta näytti olevan suht oikein. Karhun ruisipa. Nom. No, mikäs mulla oli menossa? Saimaan Brewers Classic, vai hyvä tämäkin. Mä juon köyhien koffia. Joo. Sieltä saa, mä otan noin kullat tosta, se pitäis tulla kaikille, jos mä otan tosta nyt. Noin. Tuliks kaikille? Joo. Mistä toi tuli? Oliko siellä... No tarkkuja on semmosia, että ne pystyy avaamaan. Sieltä saa kultaa ja sit niihin yleensä jää joku tommonen toinen asia vielä, minkä voisit myydä. Okei. Siis eiks tuo massiperiaate silloin vaan siihen takia kustaa? Joo, ei sillä mitään muuta. Pitäisikö meidän lähteä tonne South Eastiin sitten vaan? Joo, me käyn näin vaan pitkin vuoriin. Joo. Onks kaikki kyydissä? Juu. Joo. Southeast, joo. Mikäs se on? Kaakko? Nää on, englanninkieliset on paljon järkevämpiä, mä en edes jaksa. Joo, mä en muista oikeet. Suomenkieliset pitää aina niinku laskee lounaasta eteenpäin. Joo.
sanot, että... Jaha, siellä on joku luuranko tykittelemässä. Osuuko? Ei, täällä osu. Mennään ohi vaan. Joo. Ja siis ei mikään laiva, vaan saarista. Saarista, joo. Joo, ei ne osu mitenkään. Ollaan just sen kantavan ulkopuolella. Kurssi on hyvä, jatketaan tällä, niin se on tuolla ihan kohta edessä. Tuolla on kypsät possun kyljykset joka ukolle tynnyrissä. Ai ai ai. Kokille kiitos. Ne on ihan käteviä, niin se on siis kaksi haukkuu yhdessä ja kaikista molemmista tulee täyteen. Tuossa auti istumassa kurssina. Joo. Kartan mukaan ainakin hyvä. Siinä on yksi saari välissä. Ei kun parikin saarta näköjään välissä. Nyt sit tulee. Sitkeästi ne yrittää vielä luurannut. Pitäisikö tästä jotenkin niinku pujotella näitä kiviä vai? Nyt näyttäisi ihan hyvältä, jos mennään suoraan hetki, niin... Mikä toi pikkusaari tuossa vasemmalla? Siellä myydään neostaa sitä safkaa. Sinne vois viedä megalodonit ja krakenin lihat, mitkä meiltä tuossa on. No, otetaan. Heitä on. Akkuri alas. Joo. Mitä? Oleksi ankkurilla. Mistäs laivassa on ankkuri? Olen se on täällä edeltävä. Nyt ankkuri alas. Heittäkää alas. Joo, menossa. Uitte ei tarvit tulla, mä käyn myymässä nää vähän mitä meillä on. Käyn tynnyrit läpi. Nyt tarvinkin pistää kolaks, mä oon pitkään aikaa kalastanut. Mä oon kalastanut aika paljon tässä pelissä. Se on aika vaikeeta. Ei, siis se on vaikeet sit kun rupee etsii tietynlaisia kaloja. Se on esimerkiksi semmosia kaloja, mitä saa vaan myrskystä. Se on kivaa yksin kalastaa niitä ja sit kun on saanut tapellut ison semmosen Stormfishin kanssa pitkään laiva ihan ruvel, niin koittaa vielä saada sen laivan pysymään pinnalla sen jälkeen, niin se on hauskaa. Ekstremä kalastusta. Tässä noilla on silleen niinku kalat on niinku tietty alue ja tietty päivän aika ja tietty keli ja tietty mato. Palautitko jotain? Mitä kalaa? Joo, palautin sen krakenin lihan ja megalodon lihan. Mä en sano mitään notskuja siitä. Kyllä siitä pitäis tulla. Rahaa tulla. Vai... En mä nähdä. Vai tuleeks vaan silleen joka palautti? Kyllä pitäis tulla. Jos sä meet kattoo Reputation tabista niin Hunter's Callia niin ja meet siellä Cookingiin, niin siellä pitäis olla. Ei Cookingiin vaan. Aha, mulla ilmestyi vasta nyt toi. Joo. Kyllä se tuli näköjään vähän viiveellä vaan. Okei. Joo, mullakin tuli nyt. Mulla ei vielä tullut mitään. Eiku oho, se olikin vaan meitsi laattas. Ja missä pitäis näkyä? Reputation ja Hunter's Call. Ootas nyt Hunter's Call, katsotaas missä siellä on ne. Tuon Cookingis. Joo, Cookingis on viimeinen Hunter of Monstrous Meat. Deliver Cooked Kraken, siellä pitäis olla. Ja sit deliver se oikea laitimainen Deliver Cooked Megalodon, niin siellä pitäis olla kans. Eli... Ei kato, mulla ei oo sitä Order of Soulia varmaan avattu ollenkaan. Ei kun Hunter's Call. Hunter's Call.
Joo, sit se siitä, sen sisältä tokalle sivulle, siellä on cooking. Joo. Ja siellä on ne kaksi viimeistä. On ne auki, joo. Siellä on tota niin, Megalodon ja Krakeni pitäisi olla yksi kappale otettu molempi. Joo, näkyy joo. Täällä ainakin. Ei, mulla on Hunter of Monstrous Beasts ja sitten Hunter of Great Maw. Niin, ne pitäisi olla, niissä pitäisi olla yksi palautettu. Okei, joo. Joo, nämä vein äsken. Mutta ei tullut mitään notifikaatioita. Joo, siit ei mullakaan. Siitä tuli pikkasen kultaa, kyllä pitäisi tulla. Mut joo. Okei. Ei mitään iso notifikaatio, ihan vaan niinku kultavälähdys tuonne oikeeseen ylänurkkuun. Lähetäänkö liikkeelle? Akkuri ylös vaan. Joo, mulla on vielä kalastus kesken, mutta lähetään vaan. Sä voit jatkaa. Joo, siis mä voin jatkaa sen, mutta musta ei oo vaan mitään apua. Ei, kyllä mä selviä. Joo, liikkeelle täällä. Joo, tää on vähän raskaampi tää ankkuri. Voin käydä kattoo vähän kurssia. Southeastiin varmaan joo. Mielenki. Joo, mut siinä on yks saari vissiin. Joo, mä menen se oikeas paljon. Se pitää, joo. Joo, ja sit siellä on vähän kiviä, että pitää pitää silleen. Nyt on aika hyvä. Toi iso kivi. Joo. Ajattelit sä mennä sen oikein tuon vasemman? Läpi. Tarpeeksi ottaa vauhtia, niin mennään yli. Joo, vasemmalta varmaan. Joo. Siellä menee keskikokoinen potski tuolla horisontissa. Sieltä. Olin juuri sanomassa, että on hirveästi päällä. Mennäänkö myllyttää? Ei nyt vielä ihan. Otetaan tehtävät ensin. Yleensä aika hyvin tullut turpaa, kun on lähtenyt yhtään kenellekään. Se on kyllä ihan totta. Mut se tulee kyllä sieltä aika kovaa kohti, että katsotaan miten käy. Ei se vaihto suunta. Näytti se, että se oli menossa tuota hylkyyn kohti, mutta ehkä se huomasi meidän. Joo, no seuraavalla saarella on 4 arkkua. Siitä voidaan tässä. No niin, nyt tuli kunnollinen kala. Täytyy sanoa, että aika ulkarohkeita on lähteä Gallioniin vastaan myllyttää, jossa on 4 pelaajaa. Mm. Hetkinen, onko se nyt toi tossa vasemmalla jo? Ei. Mä en tiedä, mikä vilkas. Toi suoraan edes? Tuo. Se on, pitäis näkyy etuvasemmalla, niin joo. Olkoon näkyy pikkuhiljaa. Voi kääntää vähän vasemmalla, niin mennään suoraan kohti. Voiko se olla toi, mikä näkyy tossa, missä vaan niinku ihan muutamia? Kyllä sen pitäis aika lähellä olla. Pienet saarelta näyttää. On se. On toi pikkusaari tossa palmut tossa vasemmalla. Voi ottaa joo. Kunnolla. Mä otan vähän purjetta. Joo, mä otan purjet. Ei kun jaapurja onkin. Täyty vasempaan. Jep. Pistetäänks ankkuri kohta? Joo. Hetki vielä. Nyt menee jo yli. Nyt vois pistää. Joo. Alas menee lahdella. Joo. Ja sit se on toi toinen kartta, eli... Tältä sitten... No, siellähän on aaretta, mutta... Niitä juokaa. Ja siellä on soutuvenekki. Yes. Yes. Mä menen tonne kärkeen ottaa jommankumman niistä. Tai no ei nyt kärkeen, mutta se on varmaan ihan heti jotain tässä. Tuosta.
Ihan luurankoja. Siitä löytyy yksi. Oliko siinä sit jo niinku kaikki? Joo. Tehokkaasti toimittu. Kyllä. In and out. Oliko joku soutu Venäjää? Ei. Ai niin, mä unohdin koko homman lahjo uimaan. Perhana. Nyt pistetään sen harppuun alla kiinni vaan. Voiko sitä vetää harppuun alla? Voi. Voi. Mut se vissiin niinku... Jossain vaiheessa tipahtaa. Joo, sinne pitäis joku äijä laittaa pelaamaan. Tai mulla oli tossa äsken oli semmonen vene, missä oli harppuun. Itessään mukana, niin mulla oli se kiinni tuossa laivassa, mutta se putoo hetken ajan päästä, jos siellä ei ole kukaan huolehtimassa siitä. Tai niinku, en oo varma, että auttaako sekään, että jos siellä on joku kyydis, mutta... Oottekö te avannut jo arku? Ei oo avattu. No jätetäänkö ne ylläreiksi? No, ihan miten haluat. Mutta eikö se vaan niin joo, ole? Se kaikki ei. Saa sen rahan kuitenkin siitä, että niinku sen niin, voi ihan... Niin, eihän näistä ei ollu... Mikään ne avattava. Ei tainnut olla. Ei tainnut olla yhtään avattava, ne kaikki palautettavia vaan. Joo. No sitten ei avata. Sitten mennään. No GTA 5 tyyppinen hit and run. Joo. No, oli. Sit vaan sauttia lisää. Mennään etelää kohti. Siinä on yksi outposti, mikä me ohitetaan, mutta sit me voidaan käydä sinne heittää nää. Joo. Nää sitten. Mä rupean nostaa ankkuria. Joo, mä tulen. Nyt on muskeli, nyt nousee. Kyllä. Mikäs näköinen tässä vaiheessa? Kaipa ton purjeen tosta voi heittää vaikka kokonaan alas. Kurssi voi pitentää, eli purjeen vaan tonne. Joo, eikä se oo. Mennään suoraan vaan etelään vastaan. Joo, kurssi näyttää ihan hyvältä. Niin tehokas toiminta, että tää on ihan e-sports-meininki. Kyllä. Jos kyllä makee, jos tästä olisi tullut liika, niin kyllä mä seuraisin. Se oli aika brutaali se kyllä se ihme, mitä me käytiin Ville kanssa kerran pelaamassa. Niin se areena. Joo. Kyllähän me niinku ihan kuitenkin mielestäni hyvin parjattiin, vaan me oltiin eka kertaa siellä kuitenkin. Joo, siis yllättävänkin hyvin, mutta se vasta onkin sitten semmoista niinku nopeata suorittamista. Joo. Vastatuuli. Kyllä. Voisi ottaa ihan vähän vasemmalle päin, niin sitten mennään suoraan kohti. No, onks tuolla noin monta laivaa tuolla yhdessä näistä? Ei kun ei noin ole tuonne. Onks nyt hyvä? Mennäänkö vielä? Joo, nyt näyttää hyvältä se. Pitäis ruveta varmaan näkyä, kun oot tuolla etuvasemmalla. Joo. Aika iso saari vai? Pieneltä näyttää. Varmaan aika saman
kokoinen kuin toi äskeinenkin. Ehkä vähän iso. Tosi ihan lähellä vai? Miks Plexuksen lukee tossa Hunter of Splashdates? Ootsä niinku saanut jotain yllätyksiä? Mä oon, kun mä oon jokast lajii Splashdailiin pyydystänyt, niin sit mä oon saanut valita tollasen. Kuva kolmias. Kahden kilon siika. Virtuaalista kalastusta. Eikö semmonen oo kuin Fishing Simulator, ihan niinku, ihan kunnon simulaattori? On, niitähän on niinku... Niitähän on monta. Varmaan vuosipäivityksiä tehty joku 20 vuotta. Okei. Okay. En koskaan kokeen. En mäkään. Semmonen on kyllä ehkä ihan hyvä. Saari näkyy tossa. Semmonen pieni etuvasemmalla oleva. Jotain kalastuspeliä mä pelasin Amigalla. Mikä se oli? Mä en muita pelannut varmaan kuin mikä se oli se, onko se turbopilkki vai mikä helvetti se nyt on? Turbopilkki. Siitäkin vissiin joku remake on taas tehty. Melkein täydet vasemmalle voisi siis ottaa pikkuja. Joo. Ja vähän ottaa kurjeita ylös, niin saadaan tähän ohi. Mennäänkö tohon lähellä olevaa sarjaa? Joo, se on se. Ylös, niin ei mennä ihan silleen riskirajoilla. Niin, vähän ohi kun uskallat, niin... Joo, mutta se pitäisi olla ihan suoraan tossa, no. Mä menin tänne, minä hakeen. No niin, nyt tuli. Täydellinen kuorkkiero. Eikö se osu pohjaa? Tossa on matalikkoa. Ei osunut yhtään. Tuo on bossityyppi. Johas. Mä ammun sitä. Oho, aukastu. Oliko lisää tehtäviä? Tais tulla vielä yksi. Joo. Se on ihan ok. Onkohan täällä jotain muuta kiinnostavaa täällä saada? Siellä on se bossityyppi siellä vastakkaisen rannalla, mitä me ammuskellaan tässä näin. Joo, no mä tuon tää arkun nyt kuitenkin ensimmäisenä. Onpa hyvä parkki kyllä nyt, pakko sanoa. Erittäin hyvin vene. Ammatti miehistä. Kyllä. Mä käyn kyllä kattoo mikä ukko toi. Käy metsästä. Joo, silt voi ehkä tipahtaa kallo sieltä sitten. Vai onko se, että aina jos niitä on tollanen, niin se on niinku automaattisesti tippuu sen. Mä yleensä näihin on questi. Ja mikäs tämä on? Niiltä joskus saa niitä avaimia, millä mä en oikein tiedä mitä niiltä tekee. Ashen Keymaster, joo semmonen tää on. Joo. Siis Ashen Keyllä avaa ne Ashen arkut. Okei. Okay. Sieltä Ashen tehtävän pitää ostaa, se maksakaa aika paljon tai jotain tommosta. Okei. Okay. Mä en oo... Okay. Löytyis niitä vaan sieltä tulivuorimestolta? Joo. Ja sit mun mielestä... Siis oliks se just se, että sit sait joku Ashen pääkallo ja sen kun laski jonnekin alttarille, niin aktivoit joku isompi tehtävä. Okei. Okay. Okei. Okay. Hei, täällä on kaikkea safkaa kyllä täällä saarella. No, käydäs vähän täydentää. Tuli silt myös kallo silt. Noni. Otiks se sen avaimen myös? Silt tuli joku noutti, jota mä katon kohta mikä se on. Mä käyn tsiikailemassa tuota seuraavaa saarta. Ei perkele, toi seuraava saari on iso. Se on iso. Mä en siis tiedä, mihin se noutti nyt meni. Onko se toi tonne ilmesty tehtävävalikkoon tommonen... Missä on niinku kirjaikoni? Varmaan joo. Onks tää nyt se sama saari, missä me just äsken oltiin? Tai siis ollaan nyt. Ei. Joo, siis se on tässä... On. Voi. Oh.
oikeesti. On on! Kyllä. Mä käyn tsekkaan ton paikan sit. Ah niin, tää kirjesaari, joo, aivan. Mä katsoin väärään. Olin ihan ymmöissäni. Komeata. Joo, Ashen Key löytyi täältä näin. No, se, mä vien sen. Sitten pitää lukea siitä Ashen hommasta, koska mä en oo ihan varma, oliko se joku. Joo. Me ollaan näitä löydetty, mutta ei olla oikein keksitty, että mitä näillä tekee. Joo, me on vaan myyty, ne sitten menee. Mun tarvii kans käydä nyt vessassa ja hakemassa koljaa. Juu. Mä etin tota seuraavaa saarta sen. Tommonen vitu ison näköinen saari. Olen takaisin. Se ei Silloin. Ole tuo. Sit lähtee. Yön Oscar Echo American Pale Ale Double Dry Hop with Mosaic. aika pitkä nimi. Ah, onks se tuolla? No, matkas on toi. Kyllähän se on tuo, eli meidän pitää lähteä sitten tuota noin. Missäs vitus me edes olla? Vestiä, North Vestiä oikeestaan. Joo, mulla on jotain perus superkura laageria nyt. Oluena. Ei ollut edes sitä normikuraa, mitä mä aina ostan, niin pitää ottaa jotain vielä törkeämpää. Ei sen tää BBR. Ei BBR, mutta siis tää on dabbiä. D-A-B. Dab. Dab. Se on vähän niinku joutupakka. 2010-2020. Kyllä. Mut hetkinen, onks tää oikeesti? Niin, original style Germany. Tai että tää joku paikallinen. Mut siis tätä juo sillä niin kadun. Kurjat pitää kääntää toiselle puolelle. Joo. Mä käännän tää ensimmäinen. No niin, mennään lujaa. Joo, iso purje. Keskimmäinen. Joku käännä. Hetkinen. Vääräs vipus. Ja niin humalassa. Tässä kyllä menee aika lujaa, jos pitää laittaa niin. Joo, no nyt mennään varmaan aika lujaa. Ahaa. Mut siis matka on pitkä. Anyways. Joo, no, nyt mennään aika niinku. Mitäpä ihan tulla ihmettelee. Jossain vaiheessa pitää alkaa vetää sit ihan pelkkää vestiä, mutta ei ihan vielä. Nyt on aika hyvä toi aalto suhtuksen scattering. Aaltojen huipuista kuultaa valo läpi. Joo, tässä on kyllä vittu. Toivottavasti joku on saanut isot bonukset tästä eri shadereista. Kyllä aika vitu kipeän näköistä. Myöskin ihan vasta viime aikoina, jopa edellisessä pelissä tai jotain. Aloin kiinnittää huomiota, vaikka jos pitää tätä kompassia kädessä, niin kun makeasti noin sormet on tollaset pehmennetyt laatikkoboksit. Tosi näpi sitten.
Joo, voi varmaan alkaa. Nyt minne, westiin vai? Joo, voit ottaa vähän enemmän ehkä, niin vaatteita. Kiertää toi. Joo. Mut senkin jälkeen mennään vielä aika pitkä aika. Sit pitäis olla iso saari. Jos on kolme arkkua. Jos isoissa saarissa menee aina vitusti aikaa, niin ihmettely. Siellä ei oo silleen niinku maamerkkejä. Se on harmi, kun tuota karttaa ei voi zoomata. Nytkö hyyty vauhti? Vastakin. Joo. Jo on pimeetä taas. Ai. Pimeetä kalastaa taas. Joo, mäkin tässä nyt kirjoitan viestiä tuonne Facebookiin. Hetken poissa olevana saarella vissiin matkaa vielä. Juu, tässä menee. Tässä menee. Voi ottaa ehkä vähän niinku takaisin sitten tonne niinku Northwestiin. Joo. Ja tuolla on joku laiva. Tuolla meidän vasemman puolella. Tällainen kirkas laiva. Tämä palaa ties mitä valoja. Se on varmaan kummituslaiva. Veikkoisin. Joo. Siitä vähän eteenpäin näkyy tommonen ihmislaiva, joka on iso laiva. Eikö se ole vissiin tommonen keskikokoinen laiva? Joo. Mä sammutin meidän lantternit, niin me ei näy tonne. Joo, se on hyvä. Mä teen yleensä kans aina sen tehdä, niin silleen pienemmin laivoilla. Yrittää vähän pysyä pois näkyvistä. Oho. Piti sammuttaa valosoitin kelloa, mutta me ollaan vielä niin kaukana. Soita kelloa. Kurssia taas questi, pitääks enemmän Northwestia? Ehkä ihan vähän voisi. Joo. Sit se jossain vaiheessa pitäis alkaa näkyä ehkä niin. Joo, se on aika iso. Edessä oikealla. Mut ei ehkä vielä. Se on varmaan itseasiassa toi, että tuolla kyllä näkyy tommonen. Mä oon lahtana. Joo, toivottavasti se on lähtenyt. Niitä on vuorista saarta jotenkin. Siellä menettää äkkiä suunnan, missä on menossa. Joo. Oon siinä vielä hetki. Kalastatte, niin kävin katsomassa, että toi kastema earthwormi on siis tämän alueen mato. No niin. Tää peli voisi toimia ihan hyvin VR:llä. Tässä tää päätä liikutellaan niin paljon. Voisi olla kyllä. Tuis varmaan myös merisairaaksi. Mites sulla, eikö sulla Teemu ollut? Ei oo. Oliks sulla joku typerä se? Ei.
okei. Okay. Mä ajattelin ostaa sen Valven. VR. Joo, ja Half-Life. Mä katoin just 8 viikkoa toimitusaika tällä hetkellä. Aijaa. Tota... Ei tähän päästä uskalla pelaa VR:llä. Ja mä oon kuullut vähän jotain niinku raportteja kavereilta, että siinä on jotain kuumottavia meininkä. Et varsinkin jos ei sulla nyt niinku hämähäkki olioista perusta, niin voi olla vähän vaikeeta meininkin olla. Oliko siinä normaalisti ollut? Se on 2 viikkoa toimissa aika normaalisti. En tiedä, että... Mä vaan just itsekin katoin tuossa. Se voi olla, vähän kaikessa elektroniikassa, erikoisemmassa elektroniikassa on ihan poikkeuksellisen pitkä tuossa ajatusta. Joo, mä meinasin katsoa, mä en enää edes ihan tarkkaan muista, mikä se oli, mitä mä olin jopa Amazonilta katsomassa, niin oli niinku ihan 4 viikkoa. Ja tota, MacBook Pro, joku uusi tuli just 2020 versio, niin siinä on kuulemma ihan paska webcami aikana, jolloin kaikki käyttää pelkkää webcamia. Niin. Joo. No ei oo kyllä ihan niinku lemppari koneita toi. Mulla on 2018 MacBook Pro ja silleen niinku tyyliin täydet latingit, mitä siihen nyt sai rahalla ostettua, mutta ei. Ei oo kyllä ihan niinku parhaista päästä. Niille Applen glitcheille on vaan siisti nauraskelua aina. Muuten ihan jees, mut näppäimistä on vaan niinku ihan totaalisen paska. Joo, se on niinku legendaarisen paska. Joo, siis sillä tulee niinku tuplalyöntejä koko ajan kaikkea. Olin sitä tässä juuri viemässä nyt sitten niinku vihdoinkin korjaukseen, mutta tota... Eipä tässä paljon lähetä viemään minkä, tai en halua mennä niin Apple-kauppaan nyt vittu pönöttä. Jos nyt edes on auto. Vois ottaa vähän oikealla päin, että kierrätään tuo, siellä on... Jos päästään semmoselle biitsille, niin... Joo, se biitsi on yksi alas. Onks meillä joku rikki, koska tää ruori ei enää pysy suorassa? Joo, se on varmaan myös. Katsotaan sitä merimiestaitoa. Hei, ja meidän kompassi on paskana. Kompassi pyörä. Joo, se on taas. Myrsky tekee sen. Mut me ollaan ihan just perillä, et tota se näkyy tossa oikein toi biitsi. Voitais heittää tota loilo. Vai oikealle? Joo, se on toi saari tossa. Tota, onko vaan kurjattu. Joo. Tää kontrolli on tosi huono. Voidaan pistää ankkuri ihan just. Pistetään ankkuri alas vaan. No se voivat pistää nyt. Se pakottaa oikealle mennä vai? Joo. No sit tää menee ehkä ihan hyvin. Ai ihan hyvä. Tää meinaa nyt sitä, että mä rupeen kalastaa. Tosta torpista. Anna meli. Täällä on vettä. Joo, se on sadevettä vaan, mut... Mä sieltä yhden tota satsia ainakin ämpärän jo helvettiin. No niin, poika! No niin, poika! Nyt ollaan. Olisiko se sitten niinku... Nyt on ainakin Stormfish kiinni. Joo, tässä nyt menee sitten taas hetki. Joo, kyllä. Paljon tuota vettä tänne kertyy. Kolmas ämpäri menee. Aha! Ensimmäinen löyty. Mä tuun kohti eteenpäin, mä saan kalaa ylös. Tää loppuu ikinä. Niinku tänne sataa koko aika lisää. Joo, niin sataa. Mut se, sille ei varmaan saa sitä niinku
upotettua kuitenkaan. Joo, ei se ihan heti. Ei ainakaan kauhean nopeasti. Teet sillä kyllä me tästä kerätään lähteä ja ennen sitä. Joo, nyt vaikuttaa kyllä siltä, että noin seuraavat arkut on kyllä se ihan tuttu paikka. Tässä oikeassa. Ei saakeli. Tai sä veit arkkuna pysty ottaa tuon arkun muuta. Joo. Näppärää. Täällä on myös sit käärmeitä aika paljon. Joo, mä tuun kans nyt. Ensimmäinen Stormfish karkas, viimeinen matka. Ei tää tarvitse tulla kun tuohon rantaan, niin mä pystyn harppuun aloittamaan sen arkun teidän kanssa. Joo. Joo. Tuodaan. Ja sitten voi vetää teidätkin sen jälkeen. Täydellistä. No meitsi tipahti tänne mereen. Käärmät puri ja sitten tapahtui jotain. Hetkinen, mut löytyks täältä joku? Ai saakeli, nyt on Trophy Stormers. Oi oi, meikä palaa, mä kuoli. Ammuin vähän liian lähellä. Iskikö salamo vai? Ei, kun mä ammuin vähän liian lähellä tommosen tynnyriluurangon. No niin. Elikäs, missä se nyt pitää edes? Oho, jotain. Täällä on jo aika paljon vettä. Nyt kansii sit ruveta. Mä voin tulla tyhjentää kans, mä tulin sit laivalle takas. Ei ollutkaan, se oli vasta ensimmäinen. Koko pohja oli peitossa, mutta yhdellä ämpärillä alkoi taas näkyä pohja. Joo. Ollaan sit huolissaan, kun rupee tähän toiseen kerrokseen tulee. Mutta nyt pitää saada joku kiintopiste nyt tähän hommaan. Mitä siellä saareen nyt on meininkin? Siis ei tää vaan etsitään nyt, tai mä etsin tota aarretta, mutta on vähän vaikeuksia niin paikallista. Joo, piste. No aina pahoin, ei oo sillä selkeätä merkkiä, että missä kohtaa se on. Olisikohan tässä? No nissaakeli. Sä et Stormfish, onpa ei. Iso. Trophy Shore Stormfish. Voinko mä ottaa sen sun? Tuskinpaa. Olisin voinut olla, siinä oli että pick up. Oi, se voi noin. Se on ollut kova. Pistetään pannu. Pannussa saa aina paremmat rahat. Siellä on pari muutakin kalaa, jos haluat samalla kokkaa niitä. Tynnyreissä. Onko täällä enemmänkin ruokatynnyrejä kuin noin kaksi? Ei kai. Ei näin sanakaan kalaa ole. Kyllä ei, mä löysin yhden. Siihen oikean puolin mä sen. Sitten meillä on eri oikean puolin maiset. My right or your right? No siis kummassakaan noista tynnyrejä. Joo, no sit en tiedä. Sinne mä jonnekin niitä laitoin. Eli sit täällä on enemmän ruokatynnyrejä, mä etin kohta, mä en tiedä, että... Sinne tuli luurangsmanneja nyt tonne saarella. Mä kuolin. Ai saakeli, mä saan Hunter of Stormfish -tittelin tän jälkeen. Tää on ainoa, joka multa puuttuu. Nonniin. Nyt kun mä en vaan polta tätä pohjaa tässä, kun mä kokkailen. Noniin, loppu vesisärä. Kohti valoa.
Joo. No niin, se on kypsä. Siis melkein mieli pitää itellä, ettei... Nice, aurinko. Kyllä. Bruna. missähän se AT oli? Mä en löydä. Hei, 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 älkää nyt aate mua takaisin. No siis, mä kaivoin jo sitä ensimmäistä ulos. Joo, mä yritän sitä kättiä, että mistä täällä olisi se kohta, mistä sä oot kaivannut. Mä en nyt löydä edes sitä. Mä ehkä sen löydän kohta. Täällä on joku dude täällä rannalla. Joo, en mä sieltä saa jotain tehtäviä tai jotain. Ei kun hei nyt. Ei kun, joo, nyt toi. Noniin, päästiin vedestäkin eroon. Laivassa. Kaikki menee paremmin kyllä. Toi kapteeni hytti on aivan täynnä vittu aarteita, eihän se mä oon liikkuu enää. tulee matkan varrella tommonen kalastajasaari, niin semmosella olisi asiaa käydä. Onko tässä kyllä yhteinen etu vai yksilön etu? Yhteinen etu, kyllä tekin nää kaikki saatte. Haha, okei. Tässä on 3 trophy fishia menossa. Miten helvettiä? Mä poimin tää arku ja nyt mä oon niinku kännissä. Joo, se on se rogitymyri. Oot sä Ville koskaan saanut niitä? Tässä on semmosia arkkuja, mitkä vuotaa vettä. Joo, kyllä mä oon löytänyt niitä muutama. Mikä niitä idis on, että ei palauta tarpeeksi nopeasti, niin laiva uppoo vai? Joo. Laiva täytyy niinku pitää koko ajan, kun sulla on. Aina pitää tyhjentää. Aika hyvä. Hyvä design. Jos teet muot siis siellä laivalla, niin sä voit ampua kohta harppuun alla tai arkuun sinne. Se vesiarkku on semmonen, että se itkee. Se sit kuuluu semmonen itkevä ääni. se on siistein juttu koko peli se. Veemäinen, mutta todella hieno. Joo, siinä on tunnelmaa. Jes, hyvä. Mä en nyt löydä sitä toista. Joku luuranko sinne. Oi. Treasure of thousands of the crogs. Olipa vittumainen. Onks sen avaa? Ei. Ei kai se voi avaa, jos haluu. Ei se avaa. Nyt pitää etsiä sit vielä se toinen. Joo, mä oon nyt tässä kaivannut, mutta ei sit ois ainakaan ihan lähellä ollut. Tuota noin. Ei oikein kuulu, puhuu lähempää mikkiin. Joo, kyllä mä löysin ne Villen kalat, mä ehdin poimia ne jo sieltä ennen kuin mä tajusin kalan. Joo. Aha. Tuosta. Heikki löysi ekalla. Aikamoinen. Hirveen suunnista ja... Kyllä. Ei, mut nyt täällä on... Vähän meilinkiä. Näkyykö laivalle asti, pystyykö tykeillä? Ei, me ollaan ihan täällä toisessa päässä. Kaikki on jo hyviä. No. Niin, näitähän pitää voi auttaa tässä hommassa. Jos sä vetät ton sijaan täällä harppuunalla. Kokeile. Kunno. Mies kokkaa sitä harppuunoita sika. Tosi kiva, että äijä pääsi tulee. mulla on tässä tämmöstä harppuunoitua sikaa. Mä opin tän reseptin, kun oli hiihtämässä Andeella. Pienet suolat päälle. Mä rakastan teitä, äijät. Vittu, missä se laiva nyt oikein on? Täällä. Tuolla. No. Ei kun joo, sieltähän se näkään. Syvä ampuu käärmeen kiikarin kiväärillä. Pystyy. Kanuunoitua sikaa. Joo. No niin, nyt voi taas. Mä ammun sen possun. Saitko sä sen arku? Joo. Sai.
mulla vaan yhtäkkiä katossa kädessä tuli. Noniin. Noniin. Mutkin voi vielä ampua tänne. Ei osunut vielä. Mä sählään jotain. Tämä on ihan kunnollinen tilanne. No ei, kiitoksia. Onpa hauska pelata välillä jotain muuta kuin Animal Crossing, ja katoin tosi just, että alkaa olla kohta 80 tuntia täynnä. Mikä se on? On aika hyvä. Tosi ainakin on pelannut joku verran sitä, mutta... Ja siis se on Nintendo Switch. Nintendo Switchillä se on. Semmonen meditatiivinen saaren rakennuspeli. Se on vaikea oikein selittää, että mikä se on. Vähän niinku Simssi, mutta ei kuitenkaan. Ja... Vähän semmonen. Lähetäks palauttaa noita arvet? Meillä on ihan vitusti. Joo, joo, nää vois viedä. Pöydät vasemmalle tos... käännetty, ankkuri ylös. Joo. Vie. Yeah. No. Seuraavaksi palauttaa vai? Joo, siinä on... Tosta kun lähdetään tonne niinku... kohti vestiä, niin sieltä pitäis oikeastaan... todella lähellä olla saari. Joo, hurjat pitää kääntää toiselle puolelle. Joo. Tästä, niin mä... No siit kohti. Sit samaan suuntaan jonkun matkaa, niin ois. Nyt on tunnelma. Me purjetetaan kohti auringonlaskua. Kyllä. Ois totani kalojen palautus. Niin joo, sekin. Mut kumpi on lähemmän? Toi ensimmäinen toimi, mihin ollaan kaiken muun tavaran palautus on lähempänä. Aikataan, tässä menee kahdestaan kääntyy purjeet rivakalle. Noo. Kaikkea ne on miettinyt. Ei mä käyn nopeasti röökillä. Yes. Hei, musiikki vaihtuu. Meillä on nyt kuullut tittittiitti. Joo, nyt tulee joku hirviö tuohon. Ei saa. Käykö se kimppu? Ei tehdä mitään ennen kuin se käy kimppuun. Joo. En mä usko, että se käy. Joo, nyt ei parane ammuskella. Ai niin, tommonen iso kolo. Hei, tossa on tynnyreitä vedessä ihan vitusti. Nyt annetaan olla. Mennään vaan. Oikea puolella, olis voinut nyt harppuunoida. Jos joku on harppuunoilla, niin meni jokin. Joo. Joo. Onks toi se outpost jo? Eli vasenta vaan. Voidaan varmaan ottaa. Mennään ihan vitullujaan. Joo, niin mennään. Nyt oli kaikki kurjat täysin tuulassa. Missä se... Pitää melkein kiertää koko saari tästä. Joo, päästään siihen. Purjeet tälle hissuksiin, niin... Okei, nyt mä käyn siellä röökenä. Palautelkaa aarteita vaan. Joo. Eli se ei oo toi laituri, vaan se on niinku... se seuraava. Siellä olisi joku toinenkin laiva suuntaamassa tänne. Ei, nyt osuttiin pohjaa. Nyt vähän karahtunut. Ei tullut varmaan musta kaksi reikää. Joo, mä paikkaan. Hei, tuolla edessä on laiva. Pelaajalaiva. Joo, me just katellaan. Joo, mä katon kanssa, että se on ehkä tulos tänne päin, mutta Joo. Ei se laittais, me kerätään kyllä palauttaa noin aarteet, jos heitetään tää tohon. Se kun sammutti valot, ei kun meni tuonne taakse, joo. Kyllä se on. Paikattu ja tyhjennetty, ei tullut kuin yksi reikä. Joo. Se on varmaan tossa... ton pienen kiven jälkeen on se loituri. Tossakin on tosi matalaa. Kyllä. Joo, no, mutta meillä on... Eikä se, jos meillä on puuta, lankkua löytyy.
Joo, sitä törmäilyä ei kannata tässä silleen murehtia. Avaa lautaan. Heitetäänkö onkkuri, mä en näe tossa nyt. Ei ihan vielä, mä voin katsoa tätä. Joo, uudas sit. Ohjaat silleen. Nyt ollaan kyllä aika lähellä. Joo, mennään aika hiljaa myöskin. Nyt voi pistää ankkuri. Vähän jäätiin vajaaks edelleen, mutta ei se mitään ihan hyvä. Ihan jees. Viedäänkö me vaan kaikki aarteet? Viedään vaan kaikki mitä siellä on. Onko mitään väliä kenelle ne vie? Joo. Sillä kultaäijällä. Arkut kultaäijälle ja pääkallot sille mystikkotyypille ja ne kivet. Kivet voi viedä mille vaan. Joo. Reput tulee sille mille vie. Missäs kultaäijä oli tää? Tos. Onks tää nimeks sekin sille kultaajalle? Se menee varmaan sille kans, joo. Kaikki arvot menee sille. Hyvä. Enemmän kuin yhteensä näistä muista. Ehkä me myydään toi avainkin vaan. Joo, ei me varmaan tässä nyt löydetä semmosia arkkuja. Sitten on tää, seuraavaksi menee tää uudenlainen kallo, mitä mä käyn aina kannan aikaisemmin. Mystikolle, joo. Siitä voi tulla ihan hyvät rahat. Hinta kiinnostaa. Ei oo väliä mun puolesta. Tonni 144 tuli taas kallosta. Aika hyvä. Mä vien Order of Soulsille. Se on vajaavaisinta. Missä sulla menee noin levelit, Ville? Mulla on nyt toi Oore-leveli on 34. Ja varmaan toi Soulsi on aika lailla sama. Tyhjä treasure chesti, tonni tuli tosta. Tyhjä treasure chesti, voisitko senkin palauttaa? Sitä ei pysty palauttaa. Siihen voi laittaa itse selää, jos, jos haluaa. Niin, toi tota avain. Myydäänkö vai? Myydään vaan. Joo. Joo, pitää myyntiin. Shit.
tyhjää. Joo, ei näkynyt enää muuta kuin toi avain tuolla. Eiku niin, tänne ei tänne pysty edes laittaa tänne. Tää on ihan turha sinne, laitos. Sinne voi laittaa aorteita. Aa, joo, aivan. Niinpä tietysti. Niin joo, joo. Se on aarrearkku. Totta kai, niinhän sitä voisi luulla. Mitäs kalojen palautusta, olisiko vielä pitänyt tän jälkeen pelata joku toinen voyage? Pitäisikö ottaa... Mun puolesta joo, ei tässä ole. Pitäisikö ottaa vielä. Luurangon teilaus? Kyllä mä voisin yhden pelata. Joo, se voisi olla hyvä. Mulla on yksi, mä en tiedä levelistä, mut... Pistä pöydällä. Matalampi kuin Villen, mut korkeampi kuin muitta. Joo. Noin. Niin, tosta avaimista ei tule rahaa ollenkaan. Sit tulee vaan noit ihme toisia erikoiskolikoita, mitä pystyisi tosta expoa tai rahaa tai jotain. Mitä toi yks tyyppi tuo baaris myy. Joo. Eli seuraavaksi. Käydään myymässä ne kalat vai? Joo, eli aika suoraan niinku... Suoraan westiin. Joo. Ja sillä aikaa voidaan sit katella, että... Joo, mä kävin botettamassa jo sitä. Oh, joo, mä käyn kanssa. Saadaan homma liikkeelle. Joo. Vastatuuli anyhow nyt. Ei oo pitkään, kohta täydellinen tuuli. Joo, käännetään. Tos joo. Meillä on 5 kalaa, niin ei taas... Jos ei oo tarvetta, niin mä voin käydä. Mistä ollaan matkalla? Westi. Suoraan westi. Joo. Mis toi seuraava saari? Toi... Ei ihan seuraava. Sen vasemmalta vielä pikkasen. Se on semmonen pikku... Mä otan itekin tässä kompassin käteen. Joo, tuolla näkyy... Tästä isosta saaresta pikkasen vasemmalle hämyys näkyy semmonen pieni saari. Se on se... Nyt toi, se tarkalleen suoraan kohti. Joku ei vieläkään saa. Mitähän noi maksaa noi? Lemmikit. Mä haluan ostaa lemmikit. Ei kun niitä pystyy ostaa vaan sillä oikealla rahalla. Joo. Saa vitosen. Mä oon miettinyt sitä, että se pitäis melkein se vitosen maksaa. mitä sieltä saa? Apinan tai papukaija? Apinan tai papukaija. Joo. Nyt lähtee sitten kyllä olut, jota olen odottanut. Pyynikin Licorice Raspberry Sour. Licorice. Lakritsi vadelma saueri. Odotan, että... olen pettynyt, jos ei tunnu siltä, että ikenet kääriytyy... ...ylös. Aa, joo. Tämä on hyvä. Ei kyllä ihan niin... ...saueri, mutta... ...muuten aika jees. Onko se toi superpieni tuo edessä, missä on tommonen joku tolppa? Mä en oo nyt ruorissa, tarvii hedelmä. Mä voin mennä ruoriin. Jos mä vaan löydän sen pikkuun hedelmän korin saa. Ota sieltä se possun kyljys. No missä ne olis saatana? Keskimmäinen kerros siin... oikealla... oikealla puolella ennen keittiä. Joo, tossa. Sian kyljys. No se on, meihän noin paljon varmaan tarvitse, mitä siitä saa. Yks. Siellä on muutakin. Muuten on banaari. Ota sieltä yksi kyljys, se on hyvä olla mukaan. Siitä saa 2 kertaa täyteen.
Oletteko te huomannut, pystyykö se jotenkin tallentaa sen niin laivaan? Ei pysty. Jännä juttu, että ei ole tehnyt sen laivaan. Siin musta se on ihan jees toisaalta. Tää on niinku... Niin siinä oli joku tämmönen niinku balance of power tyyppinen homma, että joo, sä et pysty hordaa itsellesi jotain ihan tuhoutumatonta alusta. Nimenomaan. Tää on niinku aina, tässä ei oo mitään progressioita, lähtee aina ihan, vaikka avataan eka kerran tai oo pelannut tätä vuosikaudet, niin sulla on aina ihan sama niinku taidot on se mitkä on paremmat. Voi kohta alkaa pudottele. Joo, sano vaan. Mä oon tässä ankkurilla. Melkein niinku nyt. Joo. Menee. Meniks vähän liikaa? Oho, oho. Eiku just hyvä. Wow, hyvä. Eiku just hyvä. Aika täydellinen tuolla. Känkkä käännös. Joo. Joo, se veti nopeasti. Hetken aikaa huoletti vähän se, että oho, nyt karattaa. Mä hetken aikaa mietin, kun oli se ruonin kanssa silleen, että käännäkö täysille vai ei käännä. Sit myydään kalaa. Admiral Hulli, mä voisin ostaa semmosen. Oho, aika hyvin tuli siitä Stormfishista, tonni 600. Oho. mitä tommoselle Admiral Hullilla tekee, onks se vaan väri? Eiköhän se oo vaan ihan no kosmetiikkaa. Joo, näiltä saa aina niinku spessu hintaa. Mut se on joo, samanlainen väritys kuin toi mikä tossa nyt on. Sit katsotaan, saaks mä sen titteli. Tittel Hunteri, semmosen sä voisit saada. Eiku niin, mun pitää käydä laittaa se tuolta jostain. Hunter of Stormfish siis paljon parempi kuin Hunter of Splash Tales. Onko se toi Vanity Chest, mistä se tapahtuu? Onko tää isos laivas semmoista? Se oli siellä jossain. Ehkä olla kerroksessa. Joo. Just siellä kävi. Joo, Hunter of Stormfishes. Joo, nyt pitäisi olla Hunter of Stormfishes. Mä voisin käydä raidaa tuolta ja kaikki tyynyrit yhdessä, niin kun lähdetään sinne luurankomestoon, niin saadaan paljon ruokaa. Tää masto on korkea. Sieltä on hyvä kurkistelu. Maali, checkered flagit meillä. Cannon Cow. Okei, ja sitten missä se toinen on? Rumrunner Isle. Pystyykö tää hyppää? Kyllä sieltä pystyy. Mä... Ja ainakin sieltä pystyy myös hyppää siihen maston päälle. Joo, mä hyppäsin. Ja vittu menin syvälle. Suoraan syvyyksiin. Täällä oli joku heittänyt yhden käärmeen, mä kokkaan sen ja palautan tonne. Joo. Mielestä. Sun korona yskä, sun kuiva yskä. Sanoit, että Aleksilla on ollut toi yskä nyt niinku yli vuoden jo. Ei oo, se oli välillä puoli vuotta tulee veke. Tulee ja menee. Se oli välillä puoli vuotta veke. Mulla on vähän semmonen olo, että on allergia. Vasta. Tää on allergia, koska se alkoi nyt niinku tässä keväällä. Ja se oli viimeksi niinku alkoi kans kevää. Okei, okay, no sit se on varmaan kevään merkkejä. Kevään koronamerkkejä. Mä löysin ton toisen jo, mutta toi toinen on.